Joo, eli koiran nimi on Imu ja se on pärjännyt hyvin kokeissa ja tälle, että tosi semmonen. Joo, Imu on sitten kaiken lisäksi ihan mahtava jahtikoira ja sillä on ammuttu paljon jäniksiä ja luonteeltaan tämmönen todella sosiaalinen ja rauhallinen. Että menee sisällä sekä tarhassa ja ehkä sen yksi parhaimpia ja hienoimpia ominaisuuksia on se hieno ääni, mitä on todella mukava kuunnella, kun se paljaalla maalla nimensä mukaan oikein imuttaa. Juu, Imulla on ollut kaksi pentua, että ja on erinomainen toi emokoirana, että on siinä hyvä.